Tämän viikon jaksossa energialähettiläs saapuu USA:han. Vampisen kanssa mennään pintaa syvemmälle katsomaan, minkälaisella työkalulla jenkkien markkinat valloitetaan. Energialähettiläs 2013. Innovaatioiden jäljillä. Howdy ho ja tervetuloa Amerikan Yhdysvaltoihin. Innovaatioiden ja teknologian edelläkävijä maahan, joka on maailman suurin talousmaa. Maa kuitenkin kamppailee ympäristöongelmien kanssa. Se kuluttaa maailman toisiksi eniten energiaa ja suuri osa siitä tulee fossiilisesta polttoaineesta, eli öljystä ja hiilestä. Kansakunnan haaste onkin tehdä tästä kaikesta ympäristön kannalta kestävää. No niin, eli isojen kysymysten äärellä siis ollaan. Suomalaiset yritykset tarjoaa mahtavia ratkaisuja ja innovaatioita näihin ongelmiin, ja mä oon päässytkin näkemään niitä jo Suomessa ja Norjassa, nyt täällä New Yorkissa. Ja mä tuun tietty näkemään niitä vielä roppakaupan lisää. Yrityksille suurin kynnys on ylipäätänsä päästä markkinoille, ja no, se voi olla erittäin vaikeeta. Nimittäin ainutlaatuisen ratkaisun lisäksi tarvitaan oikea hinnoittelu sekä luotettava ja tehokas markkinointi ja myynti. Tällä viikolla mä tuun tapaa ihmisiä, jotka osaa auttaa just näissä asioissa. Eli Vapisen myyntitykit, Jannen ja Anna-Kaisen. Tervetuloa Amerikkaan. Kiitos, kiitos. Mahtavaa. Morjens. Tästä se lähtee. Anna-Kaisa, voisit sä kertoa mulle vähän, mikä Vapise on? Vapise on 99 perustettu, puhtaasti teollisuuteen keskittynyt 250 hengen ohjelmistotalo. Me ollaan vielä suhteellisen pieni, mutta me kasvetaan aika vauhdilla. Että esimerkiksi tänä vuonna me ollaan palkattu jo yli 50 uutta työntekijää. No minkälaisena sä näet Vapisen roolin niin kuin osana tätä energiaklusteria? Kyllä mä näen, että Vapisellakin on tosi suuri rooli tässä. Kun ajattelee, että tänä päivänä lähes jokaisessa tuotteessa on sovelluksia ja me tehdään ne softat, niin onhan meillä iso rooli siinä. Valtavan metropolin aiheuttaman alkusokin jälkeen lähdin Vapisen Jannen kanssa Central Parkiin kävelyllä. Hän lupasi kertoa mulle vähän enemmän yhtiön toiminnasta. Te olette viime vuosina tehneet hartiavoimin töitä tämän Summiumin parissa, joka on yksi teidän päätuotteista. Voisitko sä nyt kertoa mulle vähän tarkemmin, että mikä se Summium on? Summium on selainpohjainen tarjous- ja tilaustyökalu, jolla hallitaan erilaisia variaatioita asiakkaiden tuotteista ja palveluista. Eli jos otetaan esimerkki esimerkiksi autosta, sä valitset sinne sporttipenkit, niin sen jälkeen sä et pysty valitsemaan esimerkiksi takapenkkiä, tai se voi antaa sulle jotain lisävalintoja, sä oot valinnut sporttipenkit, sä saat valita tiettyjä muita valintoja. Eli tätä tarjoamahallintaa tällä meidän työkalulla hallitaan. Okei. Okay. Road trip! No niin, New York on nyt taksi jäänyt elämään. Mahtava kokemus. Ja päällimmäisenä jäi mieleen ihmisten paljous, pilvenpiirtäjät ja se loputon syke. Nytkin on koko maailman muodin, median ja talouden keskus ja sen kyllä huomaa. Nyt ollaan matkalla Chambersburgiin, Pennsylvaniaan, jos mä pääsen viimeinkin näkemään, miten Summium toimii käytännössä. Tässä sitä ollaan matkalla kohti Vaconin tehdasta. Nyt mä pääsen viimeinkin näkemään, että miltä se Summium oikein näyttää. Huomioitavaa tässä päivässä on, että he on brändännyt tää ohjelma uudelleen ja käyttää siitä nimeä Vacon Sales. Good morning. Good morning. Welcome to Vacon. Hey.
2008 we decided, or we actually got demand from our global customers that, hey, Vulcan is not present in North America. And that was big Kone Cranes, Schindler, Imtech, many Wärtsilä of these guys that need the service and Vulcan presence. So to really have the expansion working, we had to have great IT tools. So we chose this Vulcan sales tool, and this is how it looks like, and that made us able to expand much, much faster. I'm here with Todd Funk, who works as the production manager for the Chambersburg Vulcan factory. Todd, how is Vulcan sales connected to your production line? Well, what Vulcan sales brings to the table for us here at Chambersburg is it allows us to manage the vast array of products that we offer the customer. So not only from the different product families, but the different voltages and horsepowers and options that go into the product. It also allows us a global capacity tool to allow us to schedule and give the customer accurate scheduling dates, because it knows what the capacity of the factory is when the customer places an order. Customer service can go in, they can see our schedule and give the customer a reasonable date on delivery of the product. So Michelle, you're working here with handling the orders and taking care of customer relations. Yes. So how is Vulcan sales helping your everyday work? We're able to enter orders in through there as well as get our pricing. It's mm-hmm. a vital part of our organization because we're able to use it to configure the products that we're able to sell to our customers. Kelly here is actually entering in an order now and using the configurator, and it makes her job much easier. Kuulin, että Vulcanin myyntiedustajilla on tänään koulutuspäivä täällä Chambersburgin country-kerholla, joten käydäänpä sisällä katsomassa ja löydettäisiin joku jututettavaksi. So I'm here with Dennis Murphy from Vulcan, and Dennis works with Vulcan sales, so I've understood. Right, me and my team perform custom quotes for cabinet assemblies and also for our standard products for the sales team and all of our customers in North America. Mm-hmm. And how would you describe the benefits of using Vulcan sales? The sales tool is actually quite powerful. All of our standard products are loaded in there so that we can automatically pull those into a professional quote with the prices and everything available. Without it, we would be doing everything completely manually. So it's a nice, powerful tool. Chambersburgissa todella hehkutettiin Vapisen osaamista. Nyt tie vie kuitenkin Washington DC:hin, jossa tapaan Suomen suurlähettilään ja josta matkani maailmalla jatkuu seuraavaan kohteeseen. No niin, nyt ollaan Washingtonissa ja edustustehtävät sen kun jatkuu. USA:n viikon aikana minulla oli suuri kunnia päästä tapaamaan monia korkea-arvoisia henkilöitä. Kerroin heille EnergyWasen yritysten toiminnasta ja ilokseni sainkin huomata, että kiinnostusta yhteistyön syventämiseen löytyi laajalta. Washingtonin jäästä päästy, niin kyllähän Valkoista taloa pitää käydä katsomassa. Vähän summatakseni tätä Amerikan viikkoa, niin täytyy sanoa, että on ollut tosi hyvä muistutus siitä, kuinka nykypäivänä jokainen yritys tarvii IT-ratkaisuja. Vapise tarjoaa nämä huippusoftat Vaasan seudun yrityksille ja kasvaa räjähdysmaisesti seudun mukana. Nyt mä lähden kuitenkin Ecuadorin viidakkoon. Ja oli itse asiassa tosi hyvä juttu, että mä sain Vapisen tyypeiltä Summiumin iPad-sovellukseen, että mä saan tilattua taajuusmuuttajat tehokkaasti reissun päälle. Raporttini Washingtonista päättyy tähän.